ruvetaan juottamaan ja nyt mä en näe oikeesti mitä tapahtuu, jos mä katson näillä luupeilla ja Sanna osat varjon edes. Onko nyt sano sitten? Niin ei vielä, ennen kuin tää rupee juottamaan, niin mä näen sitten, että ei ole liian valoisa, mutta ei liian, semmonen puolivarjo. Hyvä, eli nyt lämmitetään tämän juotosalusta eli Scamolexin kautta kimmokkeella tätä suurta massaa eli levyä alakautta. Koska lämpö nousee ylös ja tonnehan se jää tuonne alas, se varastoituu tuonne ahtaaseen paikkaan. Se lämmin ja sillä tavalla me saadaan tuo lanka on saman tien lämmin kyllä sitten kun on tuokin levy. Koska levyn massa on huomattavasti suurempi kuin langan massa. Ja sitten joudutaan juoksuttamaan, niin silloin vähän otetaan terävämpi leekki. Ja tässä nyt joutuu pistämään, nyt laittaa siihen vähän lämmintäkin, että saadaan se juotoslämpötila siihen ja happea enemmän, niin se palaa kuumemmin tuo liekki. Ja sitten tää pitää saada hehkuvaksi, että se lähtee se yleislämpö ensin ja sitten kun palat pyöristyy, niin sen jälkeen ruvetaan juottamaan. Lämmitän vähän täältä myös yläreunasta, kun sinne ei tahdo saada lämmintä. Ja juotuspaloja vastakkain sitä suunnitellaan tekemään juottamista. Nyt katsotaan tuolla levyllä saadaan jotkut palat meni, jotkut ei vielä. Nyt tää pitää heikkua ennen kuin se rupeaa tuo juote sulamaan ja katsotaan vaan, että ei sulateta tuota levyllä. No ja vedetään tällä lämmön suunnan, lämpimämpään, se seuraa lämpöä tuo juote, sulajuote. Ja otetaan tällä lämmön suunnalla saadaan se taas tuolla keskellähän se menee sinne minne menee, mutta no kun näette, niin ne on siellä sulanut jo kertaalleen. Tehdään juoksutusta ja sitten pidetään tätä lämpimänä ja nyt otetaan nuo pintiläimet pois, että me päästään sitä. No, se pitää aloittaa sitten alusta, niin nyt otetaan pintiläimet pois nousemaan äkkiä. Pinnasta. Tästä tuotaan tuonne pinnasta. Ja sen jälkeen jatketaan juottamista ja nyt me painellaan ne sitten tällä tikulla haukutellaan se juote sinne minne se kuuluu ja nyt me voidaan painella tuo lanka alas näillä tukevilla pinseteillä. Eli lämmitetään alusta, aloitetaan lämmittäminen yleislämmöllä. Mä teen nyt vähän hitaammin tämän, kun se on vähän hankala tehdä hitaasti. Jossain vaiheessa, että näette mitä tässä tapahtuu ja yritän selittää. Nyt ruvetaan juottamaan ja juoksutetaan tuo lanka kiinni sinne juotteen juoksuttamiselle. Ja nyt katsotaan milloin se rupeaa painamaan tuo juote kun on sulaa. Ja silloin painetaan lankaa. Sieltä kohtaa missä se on ylhäällä. Ja nyt me nähdään joka kohdasta, että se juote vilahtaa sieltä kirkkaana elohopean näköisenä. Ja silloin se juoksee. Ja nyt tää vaan pitää panna kiinni tähän toiseen peltiin, että saadaan se juotettua, että se ei jää ylös mistään kohtaa. Ja nyt kun tää pääsee tässä liikkumaan, sormille tuli lämmö. Liikkumaan tämä koko esine tälleen vapaasti, niin ei se muotokaan siitä. Ei paineta niin kovasti, että muoto muuttuu. No sen verran vaan mitä on tarpeen. Kun juotus on sulainen silloin painetaan ja silloin kun tää on melko tää on hyvin niin kuin loisa tää lanka, niin sitä saa painaa sinne kiinni ja sinne se jää. Sinne ei ole jäämitetty. Ja sitten juotus juoksee sinne tiiviissä saamassa. Muutenhan se ei juo. Onko täällä nyt juotosta liikaa? Eiku liian vähän vaan karjasta. Kun tää on nyt pyöreä lanka, niin on hankala katsoa, että
Ei oikein näe, onko se irti jostakin vai ei. Sitten tätä pidetään sen verran sulana, että kuumana, että me nähdään, että kanssa on joka paikassa. Nyt rupeaa tapahtumaan kunnolla juoksemista, kun tuo on kiinni tuo lanka. Sitten vielä juoksutetaan se kertaalleen läpi, että me nähdään, että se elohoppeen värisenä vilahtaa tuolla juote, tuolla saumassa. Eli se liikkuu siellä. Ja terävällä kuumalla liekillä juottaminen aina, juoksuttaminen tapahtuu. Nyt tuonne pannaan yleislämpöä, tuolta on jäänyt ylös, niin nostetaan se alas. Paanittaan se alas. Sen näette, että tää on hyvin hehkuvana koko ajan.